Tällä kertaa Monkey-projektissa meillä on tarkoituksena nyt lähteä rakentamaan tätä moottoria. Eli ajattelin näyttää teille, kuinka tämmönen Monkeyn moottori puretaan, kuinka se kasataan ja mitä se tulee ottaa huomioon. Tässä meillä on pöydällä ihan alkuperäinen Monkeyn moottori ja eiköhän lähdetä purkaa tätä mottia. Lähdetäänpä sitten ottaa öljyä pois koneesta, eli tuolta löytyy öljyproppu, tuo isompi tuolla alla, niin se pois. Ja ei muuta kuin öljyt johonkin tämmöiseen astiaan. Tässä on niin vanhat öljyt, että heitän suoraan tommoseen jäteastiaan. Nyt kun meillä on tää öljyproppu niin tiukassa kiinni, että se ei lähde mihinkään liikkeelle, niin meikä pistää tämmösen ihan avaimen vaan kiinni ja... Noin, nyt se on auki. Eli vasaralla koputtelin vaan auki. Nyt vaan odotellaan, että öljyt tulee pihalle tuolta koneesta. Nyt sieltä suuri osa öljystä valutettu pois sen verran mitä lähti. Aika pahan veristä tavaraa tuli. Ruvetaan seuraavaksi ottaa vauhtipyörää pois. Nyt kun lähdetään vauhtipyörää ottaa pois, niin ei muuta kuin tuo mutteri tosta irti ja sitten vauhtipyörä on tunnetusti aika tiukas, niin mulla on tämmönen ulosvetäjä sitten vielä käytössä, mikä tulee tänne keskelle kiinni. Tää on Monkeyn ulosvetäjä. Siitäpä joku voi katsoa tiedot, jos haluaa. Siitä löytyy jotain. Tämä on semmonen paikka, missä on monesti kielen rikki, mutta onneksi tässä oli ehyt. Ennen kuin otan tuon vauhtipyörän irti, niin meikä kattoo huvikseen ajoituksen tästä. Mitä se näyttää. Tästä kohti pitkä pultti irti ja sen jälkeen aukeelta takkaa tämmönen lätkä auki. Eli meiltä löytyy ajoitusmerkki tuolta. Ja sitten löytyy täältä lohkosta tuosta kohti tämmönen pieni pykälä, näette tuossa kohti. Ja sitten täällä meillä on T ja F. Sitten tältä nokasta löytyy tuolta kohta tämmönen pieni pallo. Se on kyllä kulunut aika pahasti tässä, mutta... Ja se nyt osoittaa tähän suuntaan tietenkin, koska tää on niinku käytännössä ympäri pyörättänyt tää kone kerran. Elikkä nyt kun pyöräti moottoria kerran ympäri, niin nähdään, että se pallo on siellä kohillaan, kun täällä on merkki kohillaan, eli ajoitus on hyvä. Nyt voidaankin sitten ottaa tämä irti niin ulosveteellä. Tähän tappaa. Ja tällä sitten tällä pultilla työnnetään se pois sieltä. Voin sanoa, että ilman tätä ulosvetäjä, niin vauhtipyörän ottaminen on joskus ihan yksi mahdottomuus. Kyllä ehdottomasti kannattaa hommata näitä. Niin ja muistakaa tosiaan, että tää kiila on täällä paikallaan, että ette hävitä tätä. Jos tää on irti teille, niin laittakaa hyvään talteen. Täältä vasta löytyy sähköpuoli tästä moposta. Monkeyssa on vähän erinäköinen kuin Kiinan Monkeissa. Tässä on monta tämmöistä käämiä täällä. Tuolla ja tuolla on ruuvit, millä lähtee toi aluslevy irti. Nyt kun olin tämä eturattaa irti, niin huomasin, että tämäkin on ihan öljy, eli täälläkin Stefan vuotaa. No Stefat on kaikki pakko vaihtaa nyt. Nämä on varmaan niin vanhaksi mennyt, nämä on ihan tämmöisiä kovia ja vähän risasen näköisiä, niin ne vuotaa tällä tavalla öljyä nyt. Täällä on tämmöiset ristipää, ruuvit ja nämä on aina runnottu ihan pilalle. Täällä voitte huomata aivan pilalla, siis on ihan pyöreä vaan. Saa nähdä miten näitä saadaan nyt irti. Nämä on aika työmaa joka kerta irrottaa. Melkein joka Monkeyssa voisi sanoa on tämä sama juttu. Pitää katsoa löytyisikö näitä uusia multa jostakin. Nyt kun joku painii sen kanssa, että miten nämä lähtee irti, niin meikä ottaa tämmöisen teräväkärkisen meisselin. Tässä toisessa on vielä kuitenkin tää kanta tallella, niin painetaan ihan tuonne pohjaan. Pari kertaa kopata vasaralla. Ei muuta kuin voimaa alaspäin ja väännettä. No. Se on auki. Ei se mikään herkun näköinen enää oo tuo kanta tässä. Että. Tuo toinen on paljon pahempi vielä. Pitää varmaan yrittää jollakin vähän erilaisella tekniikalla toista.
Eli siitä kun on kantaminen kokonaan, niin tämmönen terävä tasapäämeisseli. Pistetään se tuota vasten ja koputellaan poispäin suuntaan vasaralla. Näin. Sepä lähti jo. No. Sekin on nyt irti. Näin pahan näköisen ruuvin sillä sai pois. Semmonen käytännössä, missä ei enää mitään tuolla keskellä. Jos tätä ei irrotettu pitkään aikaa, niin tääkin on tosi tiukassa, niin meikä teki silleen, että nosti aina ylös tätä ja tätä varovasti käyttäen. Ja painoin aina sitten, koputtelin takaisin tältä reunalta sen ja taas nostin ja koputtelin reunalta. Ja lopussa tämä sitten antaa periksi tällä tavalla ja lähtee sitten irti. Tuo tuolta vaan on pois. Tähän tappaa. Nyt lähdetään ottaa tää yläkerta irti ja tämän yläkerran irrottaminen on näytettykin aikaisemmassa mankivideossa ja linkkailen sen tänne ylös teidän nähtäville sitten. Niin voitte sitten tsekata, että miten tää irrotetaan ja kasataan. Niin mä irrotan sen nyt ihan ilman kuvausta. Tämähän on tuota vanhempaa mallia, eli tässä on ne isommat venttiilit. Ja rupesin kahta missä kunnossa, niin katsokaa tuota pakoventtiiliä. Pikkusenko on karstattunut. Ei Jeesus. Mutta nyt otetaan tämän puolen lohko jo irti, eli tämä kytkinkoppa. Ja tämä on kiinni vaan tämmöisellä 8 milli pulttella täältä. Ja muistakaa katsoa se järjestys. Mulla on itellä valokuva siitä, että miten nuo on kiinni tuolla. Noin. Nytpä mulla on tosiaan tää kytkinkoppa irti ja tuon kytkimen vaihdon mä teen erilliselle videolle. Eli jos joku etsii nimenomaan kytkimen vaihtoa, niin se löytyy sitten erikseen tältä kanavalta. Ja tässä videossa sitten mennään vähän nopeammin tämä, koska tässä näytetään nimenomaan toi purkaminen. Eli mene kattoo se kytkimen purkuvideo, jos haluat sen katsoa. Tämä on helppo purkaa tää kytkin, niin ei laita sitä tähän, koska tästä tulee muuten tosi pitkä video. Tuolla on tosiaan tommonen lukkosokka. Tai prikka. Kumpi se nyt on? Se irti ja sillä se pitäisi lähteä nostamalla irti. Nyt meillä on kytki irti ja täältä löytyy sitten tiiviste. Sen voi sieltä napata pois, vaihtaa uudet. Täällä on irrallaan kaikki nämä. Räjäytyskuva on tosiaan näissä juttuissa tosi hyvä, niin ei tarvitse sitten arvata, että mikä tuli tosiaan mihinkin väliin ja mistä löytyy prikkaa sun muuta. Mulla on itsellä tosiaan käytössä ihan tämmönen mankin räjäytyskuva, mitä mä käytän, kun kasailen näitä vehkeitä. Mutta nyt lähdetään ottaa tää irti. Ja tuolta meillä löytyykin sitten tommonen sokka, mikä pitää sieltä ottaa pois. Sitten se lähtee pois. Tämmöisellä sokkapihtelevä sokka irti. Sen jälkeen tämä noussut. Näin. Sitten meillä on vaihteisto jo esillä. Tältäpä tämä vaihteisto nyt näyttää ja täältä löytyy nyt tää öljysihti. Ja nyt pahasti näitä oleva. Onneksi likainen on. Sillä on vähän jo muhjua kertynyt, mutta ei pahan näköinen kuitenkaan. On tullut mankeen laitellessa opittu, että nämä moottorinkin pultit tahtoo olla tosi tiukassa. Täältä löytyy tämän näköinen. Siinä on tämmönen jousi. Kuuluu tähän vaihteistoon yhdeksi osaksi. Eli se irti ja jousi talteen ja muistakaa miten se on ollut siellä. Että ei sitten tule ihmetyksiä siinä kohti kun ruvettaisiin takas laittamaan. Sitten tämä vaihteisto tästä auki. Tässä on tämmönen 10 millin pultti ja siinä on päällä tämmönen tähen näköinen. Ja sitten tämmönen levy, minkä päällä se on. Eli tää säilyttäkää tämmöisenä pakkana. Ja tosiaan jos unohtuu, että miten tämä on ollut tässä tämä päällä, niin se näkyy. Onneksi tuossa on yleensä tummunut tuohon levylle. Noin. Tämä on ehjää hyvä. Tää tulee käyttöön. Nytpä tämä näyttää tältä, eli siellä on kaikki vaihteiston
tämän puoleiset osat otettu. Täällä tosiaan tässä on vielä tämmösiä pieniä neuloja kiinni, jota vasten tosiaan toi vaihepolkimisen akseli tuossa niinku liikkuu tavallaan. Niin nää on vielä täällä. Mutta katsotte vaan, että ne ei tipu sieltä pois, niin mä ainakin jätän itse ne tuohon nyt. Ne on sen verran tiukassa, että ei niistä ihan helposti tipu. Että varovasti käsittelee ja katsoo, ettei sitten tipuha sieltä. Nytpä voikin moottori kääntää näinpäin ja ruveta näitä lohkon pultteja aukomaan. Kerkisin me jo tässä löysyttää. Oli muuten aivan pirun tiukassa, mutta ei muuta kuin pyöritellään auki. Nyt. Vanhat tiivisteet samaan heivata. Nytpä tällä näkyy jo sitten vaihteesta, kun lohko on saatu irti. Eli tosiaan tää bensapumppu ei tarvitse ottaa erikseen irti. Tämä lähtee, kun otetaan pulttilta alta, ja tämä lähtee ihan lyömällä. Tämän jälkeen me ollaan koko moottori sitten purettu. Ja päinvastoin kun teette, niin saatte sitten kasattua se. Aha. Tältä tämä pultti irti, mikä on tässä eturattaa yläpuolella. Tässä on semmonen kumitulppa päällä. Noin. Käännetään. Oho. Kampiakseli jo pullahtikin. Tämä oli älytön hyvän tuntoinen. Kaikki laakerit oli ihan, ei ole välystä missään. Ja sitten vaihtoista lähtöä ihan nostamalla täältä. No. Yksi laakeri meiltä siltä pomppasi pois. Täältäpä näkyykin meidän Stefan, minkä takia se on vuotanut. Täältähän on lähtenyt Stefasta tämä tämmönen nauha irti. Nämä Stefat on kaikki ihan uusittava. Ja Stefan uusinnasta sitten erikseen tulee vielä video. Tässäpä oli nyt Mankin moottorin purkuohje. Ja oikeastaan kun toisinpäin teette, niin se on myös kasausohje. Elikkä erittäin oikeastaan helppo tehdä ja yksinkertainen. Ja nyt lähdetään sitten puhistelemaan näitä, käymään läpi kaikki mikä on rikki, kaikki Stefat vaihdetaan. Ja sitten puhistetaan tosiaan nämä lohkot kunnolla. Ja lähdetään sitten kasaamaan toiseen suuntaan. Ja se me tehdään sitten sille nopeutettuna, koska te sitten saatte nähdä, kun vaihdetaan noi Stefat ja laitetaan uudet noi tiivisteet kaikki. Mä en nyt pääse nimittäin tätä kasailemaan, koska tarviin sen yläkerran. Mun pitää eri tallilla käydä hakea yläkerta. Ja sitten mun pitää hommata moottorinpesuainetta vähän tai jarrukliineria tai mitä tahansa, millä saan puhistua noin. Mut joo, ei siinä. Tämmönen video tällä kertaa ja toivottavasti tästä teille apua. Ei muuta kuin morjes.